No, mä tunsin kerran yhden Doriksi. Nätti liikka. Oli ihan kuin jaguari. Mut kuormuri. Mä ruukasin törmätä siihen ihan vaan, että pääsis juttusille. Mitä sä oikein horisat? En mä tiedä. Hei, mä keksin, mitä me voidaan tehdä illalla, kun mun on tarkoitus vahtia. Ei, Martti, mun täytyy tehdä se tie ja mun täytyy päästä pois täältä. No siitä vaan sitten, mettähallituksen mannekiini. Et sä varmaan olis kuitenkaan ees pysynyt tiellä. Wow, wow, hetkinen, Martti. Kato vähän, kenelle sä puhut. Mä oon Salma McQueen. Mä handlaan mitä vaan. Martti, mä en rupee tähän. Älä nyt, sä tykkää tästä. Traktorin kaato on rouheeta. Aivan naurettavaa. Mitäs näin? Kun mä sanon nyt, Nissi. Mut varo Frankki. Hei, kuka on Frank? Martti! Oota, Martti! Homma menee, katos näin. Paat hiipien niitten lähelle ja sitten töö. Ne hoitaa loput. He kattos. Tyhmiä raktorit on. Kyllä tää vaan tekee niin, Edward. Jep, sä elät unelmaa, Martti poika. Sano mitä sanot, mutta tää on rouheeta. Sun vuoros, kammu. Martti, en mä voi. Ei mulla ees torvee. Pelkuri. Enkä oo pelkuri. Mamma poika, mammari, mammari. No joo, stop, stop. Okei, okei, mä teen jotain. Se on Frank.